arvoisat lehdistöedustajat tähän tilaisuuteen. Ja kysytään ensin pelaajilta voittaneen joukkueen kotijoukkueen Martin Zeno. Great game, obviously. How's your feeling? Feeling good. Pretty good team tonight. We went out there and pretty much executed what we wanted to do as a game plan. And you know, it was pretty tough the way the team played, but we did a good job executing. You kept the pace from the start. I mean, you were running the field. That was obviously part of your game plan tonight. As a team, that's our strength. You know, get rebound and get it out and go and find the person in an open break. So that's what we did tonight. Joo. Eli tuossa noin, niin kysymys on sitten vaan, että he pitivät tahtia yllä pelissä ihan alusta lähtien. Ja että se oli osa heidän pelisuunnitelmaansa juosta kenttää. Ja nopeus oli siinä niin kuin valttina tänään. Onko kysyttävää Martinilta enemmän? Martin, Kauhavis, important players were out tonight, Warrior and McAllen. Do you think that it helps a little bit for your team more? Has it been anything? Well, they probably would help their team, but you know, we just went out there and just played the game. You know, it's five players on the court, so we just went out there and played. We didn't care who was out. You know. Onko muita kysymyksiä vielä Martinille? Ei. Okei, siirrytään eteenpäin. Sitten Team Karhu, Kelly Bidner. It was a good game for you personally. What about the teamwork today? We already knew it was going to be a task coming on the road, down two players, a shorter lineup than what we normally like to run with, but we came prepared. We felt like we still had a good chance of winning this game, and they jumped up. They jumped from the start, and we stuck around, and we were thinking at halftime we come back around and keep running. And they held us off. They did a pretty good job of holding us off, and you know we fell short. So okay. Eli siinä sit kysyin vaan, että tästä pelistä, että miten he onnistuivat, niin Bidner painotti sitä, että heiltä puuttui kaksi avainpelaajaa, mutta että he tulivat kuitenkin peliin valmistautuneena, olivat valmiina voittamaan, mutta Bisonit juoksi, piti pelin tahtia yllä. He luottivat siihen vielä, että puolen jälkeen he pystyvät palautumaan, saavat pelin hallintaansa, mutta näin ei käynyt sitten loppupeleissä. Onko kysymyksiä Bidenille? Any comments? Okei, selvä. Ei sitten mitään. Players may leave. Thank you very much. Okei, siirrytään sitten valmentajiin. Kauhujen Karhun päävalmentaja Ari Tammivaara. Teiltä tosiaan puuttu tästä ottelusta Vesa Mäkäläinen ja Ilkka Vuori. Mikä heidän tilanne on ja että mikä vaikutus sun nähdäksesi näiden henkilöiden puuttumisella oli teidän peliin? Niin. Ei se mikään selitys ole, mutta otetaan mistä tahansa joukkueesta kaksi tämän tason pelaajaa pois. Ei meillä kellään Suomessa ole semmoisia materiaaleja, että se kestäisi niin ilman jonkunlaista kentällä näkymistä. Mutta ei se ole syy siihen, mitä takia me tänään hävittiin, koska mä komppaan täysin mitä Keli tuossa sanoi, että me silti lähdettiin sillä pyydiksellä, että meillä on silti mahdollisuus niin voittaa. Mutta noin pisin tuli tänään niin hyvä, että meillä ei ollut mahdollisuutta voittaa. He otti meiltä sen pelin pois ja se siitä parempi joukkue voitti tänään. Mä olen itse luottavainen siinä, että kun me saadaan pelaajia takaisin mukaan, niin pystytään myös pelaamaan mekin paremmin. Siinä. Mutta tänään pisin tuli ehdottomasti parempi joukkue. Voitti monilla semmoisilla osa-alueilla meidät, missä mä pidän meitä hyvänä joukkueena. Joo, selvä. Mikä Ilkka Vuoren tilanne muuten on? Ilkka Vuoren tilanne on se, että siinä mennään päivä päivältä, katsotaan, että koska hän on tehnyt jo allasjuoksuharjoittelua ja tällaista. Esa Mäkeläisen tilanne on huomattavasti pahempi, että se tulee kestämään kauan. Okei, selvä.
No mulla on tämmönen vielä pointti tässä, kun tää oli teidän nyt neljäs peli jo 10 päivän sisään. Et, ja siis varsinkin... Ei mitään merkitystä. Ei mitään merkitystä. Merkitystä. Joukku on harjoitunut niin hyvin, että ei mitään merkitystä. Pelattiin Eestissä kolme peliä peräkkäin ja pelattiin vielä todella hyvin, hyvä peli kolmantena päivänä peräkkäisenä päivänä. Kaikki respekti menee Loimaalta. Kiitos. Selvä. Okei. Okay. Onko kysymyksiä Tammivaaralle? Voitko vähän täsmentää, mitkä ne osa-alueet olivat, missä olette vahvoimmat, mitkä missä Loimaa pystyy tällä tavalla tehdä tarpeeksi? Yleensä voitetaan pelejä loppuhetkillä, niin kuin pelin lopussa Loimaa otetaan, että pystyt tänään vastaamaan siihen. Me ei tietysti pysty ihan semmoista intensiteettiä pitämään, kuin me haluttaisiin. Sen lisäksi vauhtipeli, me ollaan hyvä, myös hyvä vauhtipelijoukkue. Loimaa oli tänään kanssa hyvä vauhtipelijoukkue. Me nähtiin paljon hienoja korheja ja hienoja suorituksia. Mielestäni oli yleisön menevä peli, sen teki molemmat juokseen. Molemmat pelaa mun mielestä aikaista korista siinä mielessä, että koko ajan kun mahdollisuus, niin yrittää edetä avoimella kentällä. Ne on osa-alueita, missä pidän meitä hyvänä ja Loimaa oli tänään niissä parempi. Teitä on mainostettu, että hyvin puolustava jengi, mutta tässäkin pelissä kuitenkin vastustaja tekee lähes 100 pistettä. Se on, sun pitää suhteuttaa se noin pisteiden määrä niihin hallintojen määrään. Eli se toi liian paljon pisteitä. Se on just näitä täällä vastihan meitä 80 ei ole saatu rikki meitä vasta, tai keskenroikan tapauksessa 80. Mutta tänään peli, kun toinen joukko pelasi kanssa up-tempoa, niin oli niin paljon tempoa siinä pelissä, että tulee väkisi. Se ei poista sitä, että me oltiin huono, mutta oli meidän huono puolustus. Selvä. Jos ei ole enempää kysymyksiä, niin siirrytään eteenpäin. Greggy, Greg, great game, congratulations, second win. And did you think that this game had some sort of special meaning for you? Because obviously we all know you used to coach Kauhajoki. Somehow I knew you might ask me that. Yeah, of course. No, I mean that's the past, and you know I've got a team that I really love, and you know Kauhajoki is no different than Topo than any other team that we face, and you know my focus is more on our guys anyway and what we're gonna do. The focus is on trying to do things the right way with our team, and that's that's really all I have time for. Yeah. So any other motivation, I don't need it. I'm proud of our guys today, though. You know, it's this may sound funny, but it's a little bit tricky sometimes when you have a layoff, and only playing two games. This is Kauhajoki's fourth game now. Sometimes you can be a little inconsistent. And we made a lot of mistakes, but only 8 turnovers, and we played very, very hard. That's what I'm most proud of. Yeah, that was actually, I was going to ask you that. Did you think that it had some sort of, that it was a downside that you had, this was only your second game? And then, maybe it's not, but we'll get the test of 3 games in a week coming up here very soon. So, for us, we're healthy. Obviously, Kauhajoki is not healthy. Mäkelän and Vuori are two key players. But, for our guys, like Martin said, we don't necessarily worry about our opponents so much, with no disrespect. But we're more concerned about what we do and our game. Yeah. Joo, kysyin siinä sitten Gibsonilta, että kokiko hän, että hänellä olisi ollut jonkinlaista erityistä merkitystä tällä pelillä, koska hän valmensi Kauhajokea ennen. Ja hän vastasi, että ei mitään sellaisia erityisiä motivaattoreita. Että menneet on mennettä, rakastaa nykyistä omaa joukkuettaan ja keskittyy täysillä omaan joukkueen. Ei hän tarvitse tällaisia, ei hän katsele menneeseen. Ja hän on ylpeä omasta joukkueestaan. Tänään oli hieno peli ja Loimaalla terve joukkue tällä hetkellä. Vastustajalla ikävä kyllä puuttuu tämmöisiä avainpelaajia, mutta että ei se nyt ainakaan sitten Loimaa tahtia haittaa. Ja sitten kysyin siitä vielä, että hän itsekin sanoi siitä, että saattaisi olla, että olisi liian vähän tämä, että on ollut 2 peliä ainoastaan nyt. Kauhajalla on 4 peliä ollut raskasta, meillä on ollut vain 2 peliä nyt sitten sarjassa. Niin että olisiko se ollut haittapuoli? Mutta hän sanoi, että selvästikään ei ole. Että koska voitto tulee sarjanjohtajasta, niin ei se
itse epäilin sitä, että saattaa näkyä, mutta tuli paljon virheitä ja muuta semmoista, mutta niistä oppii. Onko lehdistöllä kysyttävää Gibsonille? Greg, yes. You said so already before the season that Jeff Ivey is your team leader and most important player for your team. What do you say about his match today? Oh, I thought he was excellent, I think so. He played typical Jeff. You know, Jeff's he's a leader. He's experienced. He takes what teams give him, and he's obviously a very special player. When it comes to situations, you know, when things aren't going well, you can always trust that Jeff's going to step up, and in turn, that sparks other guys. First team in the league, first year in the league, but you know, our veteran leadership, Clifton Jones today, I thought gave us some valuable minutes off the bench. Ryan, I mean, just played so hard. Martin has played, around before, so. You know, we're not dealing with guys that have just come defending for the first time. Obviously, that's a big problem. Yeah. Of course, because you are new team in this level, but you have so many experienced players, it helps a lot, I think. We do. Well, that was the idea with us being very aggressive when we finished last season, was to get some players that we know that can be successful at this level. Okay, you have played now two games here in home ground, but the next one is away game. Yes. Does it mean something special? Is it? It's totally different situation. I think. It is. Winning on the road in this league is very tough. Sorry, what is? Winning games on the road in this league is very tough. It doesn't matter who you're playing. So it will be a big challenge for us on Friday when we go to Lahti. It's going to take an excellent effort because Lahti's a dangerous team. So, we'll be ready. What do you think about? Do you think so that the opponents think so that you are underdogs, or what's your mean about that? I really don't care. I mean, what other people think, because it's our team, and I just care, like I said, about our guys. And how hard they're working and trying to execute and doing things the right. And I'll leave it to the writers and bloggers and to say what they want. So, no pressure. Absolutely. As I said last week, pressure is with doctors. We got to save lives. Pressure is with military people getting shot at. You know, that's pressure. For me, I'm just lucky to be here. So, no pressure at all. Selvä. Onko lisää kysymyksiä vielä? Tammivaaralta ja sen verran, niin siis että se on mahdollista vuoden pelaa seuraavassa matkassa. On mahdollista, kyllä. Joo, Mäkäläinen on talon puolella. On. Paljon. Joo, ja ne meni siis teidän edellisessä matkassa niin niiltä kuin... Mäkäläisellä meni edellisessä vuodella sitä edellisessä. Ai niin, eli teillä oli Ugi vastaan ja sit oli... Joo. Ja sitä edellinen oli ketä? Ensimmäinen peli oli kotona Savoa. Niinhän oli, joo. Niin, että teillä on tullut tää lounassa, on tullut. Okei. Selvä, kiitoksia.